Niilo pelaa GTA IV:tä. Iina, se näkyy huonona, koska... Tiedän, mut mä editoin sen. No editoit ja editoit. Saanko sä edes editoida? Saan. Näytä. Ja sit mä kuutan puhelimen kameralla. Koska sillä ei ole kuvauslaitteita, koska mä pelaan tätä Pleikka 3:lla. Ja Niilolla on poliisivene nyt. Kohta mulla on helikopteri. Terveisin. Huonot ajotaidot. Tuolla on helikopteri. Tai 2. Siellä on 3 aina. Niin 3. Ja Polla tulee sen perässä. Ja sillä on helikopterikin No ai saatana. perässä. Toi helvetin Ja nyt se kuoli. tappoi mut. Vittu. Täytyy ottaa toi load game tästä. Elikkä seuraavalla kerralla mä yritän päästä hakemaan sieltä helikopterin. Kyllä. Siis niinku mun ajotaidot helikopterissa, ei jumalauta he. No tiedetään, tunnistamaton USB-laite on kytketty, haista paska. Tiedetään. Mä oon kytkenyt puhelimen siihen kiinni, että mä voisin kuvata. No niin, mutta ei se ei auta yhtään. Ellei sulla lakku niin lopussa. Mulla on 15%. Kun et sä voi niinku kuvata siitä suoraan. Ainakaan minun tietääkseni. En mä voikaan. Vittu tää ovi on perseestä. Ton tyypin, millä Niilo pelaa. On joku Gaytoni. Niin. Että... Siis helvetissä se on. Onko se tämä? Internet? No ei helvetti. Ottakaa, Ottakaa... Hyvä idea. Mä löytän teille tätä... Tän kotelon, se on tällainen tää kotelo. Ja tää on IV, jos joku kysyy. Aika omilla säännöt pitäisi olla. Niin vaikka se tuossa kannessa ei luessa, että se olisi IV. Se vihelsi sitä, että hei taksi, tuu tänne, mä haluun kyyti. Joo, ja se kyyti ei tietenkään ole sinulle. Vaan se on minulle. Ja nyt se on jonnekin. Hei, tää hauska. Halopeta, moikka!